Moro, se on Jupe vaan, ja tänään jatketaan taas tätä meidän kämppää, jota meillä on jo kuinkahan monta helvetin jaksoa, mutta tätä tein. Häiritsee vähän itseäkin, että tätä tulee tehty nyt niin kauan. No, onneksi sitten tässä päässään nyt eroon, niin pääsi jotakin mun tekin. Varmaan huomasitte, että mie taas pikkusen huiputin ja tein tämän valmiiksi, miettinyt perkeleen tätä kukkajaksena ja katsoa, kun mielletkin tota satanaan kleitä vittu tänne seinäksi. Ja oho, miksi mä tuntuu lakkaava? I don't know. Ja tämähän on varastoni, mutta kun lätkitäänpä bokseja, näette varmaan, että mulla on muutama laatikko tuossa, jos te saatte selvää, en mä tiiä. Ja nyt pitää nyt... No voi. Koira. Pari gerrosta ainakin olla. Noin. Aukeaks noin? Aukeaa vaikka tuossa on. Ei se mitään. Noni. Siinä on meillä pari boksiriviä sopii romua sinne. Tuolla tuokin oli nyt jo helvetin pieni tuo varasto. Ja tota, no ikkunat me lätkäsi jo. Heitä pottunaamaa. Ovia pitäis hankkia. Ja tänne niin, mä ajattelin, että mä laitan stoneen ja lattian vähän niinkö asfalttilattiaksi. Näyttää tämä jollakin tavalla voi ajatella, että näyttää asfaltilta. Ja tässä on tämmönen hauskan näköinen autotalli niinkö. Mutta sitä se yrittää esittää periaatteessa. Olematta sitä. Hieno. Joo, no niin, nyt meillä on... No miksi minä tuota lätkäsin tuota... Niin mulle portaita vielä. No haeta ne portaita kannan. Että mennä lätkin tuonne yksi yhdet kaiteetkin vielä. Ja sitä... Mitä minä tuolta yritän kaiteetta, kun täällähän näitä kivoja minä suladin itselle. Tässä olisi... Tässä ajattelin, että jos joku kerto nyt vihdoinkin päästäis... Vaikkapa tuonne... Vauhtia. Netheriinkin. Muista mulla on tuolla... sorry. Vähän obsidiaania kerättynä joskus aikaisemmin jo. Sitten tota... Jostakin pitäis sanoa, että kieroja. Kirjoja. Eli tota... Mehmiäkin pitäis lähteä... Jakson parin päästä lähteä jahtaamaan, että me saisin ahkaa. Se ei tosiaan muistaakseni vaatinut vissiinko sen yhden tota, kirjahylly, jos aivan oikein muista. 16 Rithack. Tehdään vielä nuista. Noin. Nyt pitäis kyllä riittää. No pikkusen kyllä ramaa, mitä on mahdollista? Sori, toivottavasti ei tarttu haukotukset. Ainahan ne ruukaa kyllä tarttu teisen puolella. Joo, tota... Mitenköhän me on suunnitellut tämä, ei muista. Tuota mieluummin. Tuo saapi rikkikin sitten. Mikähän biisistä onko me yritän tuommoista jotenkin... Laulaa, hyräillä jotakin siltä väliltä. Ai verskele, näyttää muuten pahalta. Menekään minun suunnitelmat nyt vähän bilalle. Sieltä pikkusen vaikuttaa. Mitenköhän minä olen tämmöisen suunnitteluvirheen tehnyt? Vaikkahan tässä ollut... Kun ei muista. Ei muista. Sä tasas... No, vittu sun kanssa. Eikö niin? Mehän suunnittelin tää sellaan hauskasti. Tähän tulee semmonen pikku syvensu. Siihen tulee borras. Sitten... Tuo tulee tommonen. Sitten muistaakseni tuohon tuli tommonen. Olis tämmönen? Ei. Saas olla vielä yksi tuonne päin. Sitten tuli... Sinne meni nyt. Noin ja... Vissiin näin taisin olla muistaakseni suunnitellut. Joskus. Silloin. Tästä tulee näille vielä tuosta portaista. Voi. Vaikka mitä hän ajattelin. Hiljaa koira.
takaa ihan pieni hetki. Noin. Nyt ei kuulu koiran haukunta. Häirittää jo itseäkin. Kuuluu ikkuna läpi. Toivottavasti nyt ei kuulu sitten tuossa nauhallakin. Ei, mä perskeleen kyllä riittänyt edelleenkin. Tonneksiin... Tähän nuista nuita ja... Tää taas olla crafting table tällä sisällä sovun, mutta aivan oikein. 8, luulis riittävä. Sitten pitää sen kun muistais mitä piti sanoa. Tota kiveä pitää hankkia lisää, mutta näinhän me tässä on. Voi... Hittojen kevät. Hittojen, mitä meillä nyt? Ensi yrit. Miten miksi mä tuohon laittelen nyt ikkunat, kun tuohon tulee portit? Kaikki ei ole ajatellut ihan loppuun silloin. Niin. Oi. Niin on tosi, mä säästäisin kyllä pikkusen, jos mä huivuttaisin tuolla pikkusen. No. Pisseltä. Tuokin tommonen ja... Just riitti. Temmi tuolla on sitten tekeen. Huhhuh. Tähän tulis vielä... Ootko ne mitenkään mä suunnitellu? Tulikohan ne tähän suoraan? Tuli tähän, niin tulis tuohon. Kyllä nää tuohon tullu. Tähän nyt tällä lailla. Siinä pikku itsestit. Noin. Nyt meillä on tämmönen jännä parveketsyteemi. Sitten pitää nyt lasilaijat laittaa tännekin, kun mä oon muutenkin tämmöstä aikamoista lasikämppää, vaikka on vähän kyllä hölmön näköinen, pakko myöntää. Se on tämä perus Minecraftin lasi, on vähän kyllä tämmöstä, mutta joo. No. Ja mä en usko, että mun tarvii tähän mitään kattoa tai mitään tehdä, koska onhan tän nyt valoa perkele, että miten tänne vapunais porukka. Ovia pitäis tehdä. Montako? 1. Tuo oli 2, 3, 4. Jatko? 1, 2, 3, 4. Ei tää vissi ole enempää. 4 ovea. Josta 2 toitaa... Tuskohan sitä ironia? Niin ei tässä on nappia silloin. Etkö näin? Mitenkäs mennä? Klassiin ei saa vissiin nappia kiinni. Minä voin testata, onko minulla tällä yhtään nappia varastossa. Nope. No kyllä yhtään sitä satana... Peruskiveä ehkä, kun minä kaiken menin käyttämään. No, otan. Ei sitä, kun tuo faija. No, kiitoksia. Syltäpä nyt... Taas tulee jotakin viestiä. Mitäköhän minä otin sitten? Niitä ovia. Ovia. Vaikka tuon verran, mutta... No, no ihan saman talon lautatavaraa sielläkin. Ai. Eikö siihen tulee ironovi ainakin? En päättänyt. Siihen ylös... No siihen saat loppuovi, joo. Sitten niitä ovia pitäis kyllä olla ehkä ironi. Sitten saanko meidän nappia, niin näistä me pääsen tekemään se. Mulla on tässä klasia. Ei tartu. Mitä sitten kun on lajat? No ei. Ei sinne. Pakko tää puiset. Tämä tuonne menee taas. Noin. Varmaan näyttää vähän tyhmältä sen välissä seinässä, niin... Ei mie halua nukkua. Ironi-ovi. Sitten me tarvitsen tätä blokkejakin. Ironia vaan tänne. Plöts. Montakaan mennä, mitä sinne tehdään niitä.
Kunhan oli 84. No mä voin tän 5, kun mä hän saapi muutettua takaisinkin, ettei sillä niin ongelma. Ja se on yökin. Koi samaan. Tarvin tätä zombien kanssa tuolla riehua sitten. Jee, olikohan muut. Pläsure pleitti. Yksi kivaali. Vai kaksi? Yksi. Noin. Juoksi nyt perkele. Tarvii koko päivää odotella. Joo, siinä alkaa olemaan camp paikalla valmis. Tähän tulee puuovi, koska... aika hypsyn näköinen, mutta... olkot. Siitä noin. Tähän tulee... ironi ovi. Pleitti ja... sitten tuosta vielä puttoni. Noin. Puttoni sitten... no miksi mä siirsin tuosta? Ironia tuohon, koska... niissähän yleensä autotallissa on semmonen laskeutuva ovi, niin tuo esittää semmoista hauskasti. Mä en tiedä hauskasti, mutta esittääpä kuitenkin. Oho. Jo, sitten niin on sinne ylös vielä tarvitaan ovi. Plöp. Eikö se tule ulkopuolelta muuten? Näyttää siistimmältä. No. Tähän myös voin tietenkin tehdä Iron Oven. Mulla on kyllä ironia tuossa. Tai mulla on sitten yksi nappi. Voi koira. Ne. Vittu kirves. Tää olla tuommoinen nyt toistaiseksi. Sinähän tuli failki, tästä tuli tämmönen lattia tähän ja kun alakerrassa on puu, niin mä voin nyt tässä sillä pikkusen eri lailla, mutta meni jo. Se tulee niin justiinsa. Aina on voi vaihtaa, jos se nyt rupeaa häirittää. Ja joo. Tähän tuli vielä yksi ovi. Joo, tosi. No. Vielä pitää keksiä vähän parempi uloskäynti tuosta... tuota ylhäällä. Tarvii koko satanan kämppään kiertää, mutta... joku tikkaat kiskassa johonkin. Tuonnepä minä voin tehdä se Iron Oven ja sen... plateen. Vai teinkö minä nyt... mitä nyt pistää sulamaan yhteen. Aina mulla olikin tossa. Pistää jaataan noin jo vähän nopeammin. Pistänkö tuohon, niin se onnistuu se ovikin sitten. Plöp. Noin. Ei sitä puttoa, niin me tarvista. Minut nakkeleen kaikkeen, helvetti. Stone. Vähän menee tota... koalia, mutta onhan sitä. Se oli niin justiin insa. Minun tekee ne farmeillakaan nyt herra aikui. Mutta katso mulle hoita. Onhan mulla tuo ruoka, että tulee ongelma, että saa mulle enää olleskaan. Kirves kiitos. Ovi paskaksi. Nappi. Pleitti. No, sitten vielä viivinen ovi. No. Minä pääsen tuosta alas, kun minä syön ekana potui. Tee itsemurru. Banjai. Ai. Minä voisin yrittää näyttää teille pikkusen, miltä se näyttäisi. Näin niinkö lopuksi. Monahan sitä tuli suurin piirtein. Aikka lailla. Minkäpäs nyt pois eestä? Näkyy jotakin. No, tomman. Mutta joo, ensi kerralla tehdään sitten jotakin aivan muuta. Minä olen itsekin väsynyt tähän kämpän rakennukseen. Jätän ehkä tuon muuttamisenkin johonkin toiseen kertaan, että en siirrä niitä paskoja tuolta. Tai teen sen off-screeninä sitten, että tiedä häntä. Mä kuitenkin niin saa ehdottaa, mitä teen ensi kerralla. Mulla on idea tosin, että hakis sitä nahkaa ja tekis niitä kirjoja, niin saan 30-levelisiä taikojakin sitten ja
Sitten Netheri. Siinä on lähitulevaisuuden suunta. Muusta en tiedä sitten. Mutta kuitenkin niin palataan taas ja se on moro.